Moro. Nivalsa Pyssymäellä käydään vähän ratapongaamassa. Ei muuta kun lähdetään heittämään. No niin, ykkösväylä. Sinne niin, johonkin tuonne oikealle. Lähdetään Spartalla kokeilemaan. Vähän liian tiukka. No niin, sitten puttaamaan. Ei tosiaan tätä tiitä nähdä korjaa, mutta kato. Rullaati. Sehän jo. Pokilla aloitetaan. Näillä kaksi. Alamäki ja kori näkyy. Ups. Jahas, pitkää puttia. Siihen jäi. Par kolme. Tosiaan sokkona ekkaa kertaa ollaan täällä, mutta se on jossakin tuolla suoraan ja sieltä vasemmalle. Siellähän se kori nyt näkyy sitten. Tuolla ja heitto meni tuon. Mutta kun mennään puttaan. Mutta kun seuraavalle väylälle? Väylä 4. 4 metriä ja jää sopivasti tuonne puun taakse tuonne suurin piirtein tuo kori. Vähän liikaa vasemmalla, mutta eiköhän sitä jatka. Oikein hakua, mutta yrittää. Siellä on jäänyt jollakin novelle kori. Muistakaa havia pois, jos jaksatte tuo radalle. Väylä numero 5. Par 385 metriä oikealle kaartuva. Sitä koria ei kyllä taida saa kameraa ollenkaan, mutta lähdetään glow-laserilla kokkeelle. On se siellä päin. Joo. Olihan tuossa näköjään vielä puttia. Tämä näyttää olevan sellainen pitkiä. Puttien harjoittelupäivä. Tuli vielä palaariakin näköjään.
laariin niin kuitenkin. Määrä 6, 58 metriä. Aika lailla suora ja tuolla jossain tuolla on kori. Ei löytynyt paikallisrehtiä näköisesti. Vähän niinku pitkää puttia tarjolla taas. Niin, ei ollut kovin häävi puttiyritys. Kokeillaanpa uusiksi. Vähän lähen. Määrä 7, park 3, 65 metriä ja tuonne ylämäkkeen. Kokkelas parta. Vaijaksi jää, mutta sinnepä. Ja taas pitkällä putilla. Oikein muuta kuin lähäri. Haariin kuitenkin. Päällä 8. 66 metriä ja alas aika jyrkästi. Ei mitään hajua mihin se meni loppujen lopuksi. Kääntyi aika jyrkästi ja otti puusta ja rollaili tuohon. Yllättäen jäi tämmönen vähän pitempi putti. Täällä 9, par 3, 78 metriä, mutta aika reilusti tuonne ylöspäin. Vähän vinoosa, mutta vähän se siitä. Väylällä. Hyvä haku. Vähän jäi vajaaksi, mutta paari. Määrä 10. Paar 3, 64 metriä. Kori näkyy tuolla. Lähdetään jokerilla hakemaan. Ilmeisesti ei kannata mennä pitkäksi, vaikutti vähän siltä. Jaa. Lähdetäänpä kahtoo mihin meni. Kelissä ei ole moittimista ja aika makiat maisemat. Täällä on niinku muutenkin. Tuolla on pyssyhovia ja tuolta heitettiin äsken. Mutta kun jatketaan kierrosta. Vielä ainakin ollut ihan mukava. Vaikka tulokset ei mitään mahtavia ollutkaan. Ei osunut sekään lähäri, mutta kokeillaan nyt taas. Ei ne vaan tänään uppu. Päällä 11, 110 metriä alamäkkeä. Olipa mielenkiintoinen hetki.
Täällä 12 par 3. 90 hysse tuolta. Tuolta jostakin. Ainakin sinne päin. Päivän ensimmäinen onnistunut heitto. Päivän eka birdie. Yes. Meillä on 13. 63 metriä. Kori on tuolla oikealla. Kokkilapa päivää eka fore ratserilla lähetään. Eiköhän saada jotakin pitkää puttia taas yritetty. Melkein. Ois saanut mennä. Meillä 14, par 3 ja 90 metriä. Meillä 15, par 3. Ylämäkkeen 90 metriä ja vähän oikealle kaartava. Vähän oksi, mutta kasi. Joo. Jälleen kerran pitkää puttia. Tuosta mä en tiedä minkälainen rokko tuolla on toisella puolella. Niin tää ihan niin paljon yrittää. Ei olisi ollut niin paha rotko. Olisi voinut ihan huolettaakin. Mutta paari. Päällä 16, par 3, 63 metriä. Vähän ylämäkkejä. Vähän niinku hysselinjaa. Joker. Jäi vähän putaattavaa, mutta ainakin osu käpistä. Näillä 17, par 3. Tuolla se on suora, aika suora mun mielestä. Vaikka väyläopasta se näyttää pikkusen hysseä, että menee kyllä noihin puihin, jos heittää hysselle. Kokkeillaanpa heittää semmonen nätti laseerilla tuonne. Jahas, tässä menee vähän pitkäksi. No. Eipä siinä. Lähetään jatkaa. Jääpähän jonkun verran tehtävää meni turhankin paljon tänne pitkälle, mutta ja takana on aika lailla rinne alapäin. Taisi pysyä siinä. Otetaan paari pois. Kuten näkyy, niin jonkun verran rotkua tuolla korin takana. Eipäs siinä. Putotaan paari pois. Meillä on 18, par 3. Suoraa 120 metriä. 3 metriä nousua tässä väylän aikana. Ja aika mukavan näköinen väylä, että saa siivuttaa tuonne.
Kannanpa lähäriä Peisikki jokeekin. Eiköhän se putilla oo. No niin. Siinä tuli pyssymäärata heitettyä. Mitä hän tuosta sanois? Ihan mukavat maastot, ihan mukavat maisemat, mukava rata. Suorittaminen nyt ei ollut kovin hääviä, mutta tuli paha heitettyä. Varmaan ensi kerralla kun tulee, niin tietää vähän miten väylät menee, ei tarvi sokkona heittää ja mitähän muuta. Ei voi muuta kuin suositellaan. Nivala Frisbee Golf -seuralle ei muuta kuin propsit. Ja jos on hytty sille allerginen, niin kannattaa vähän suojata paremmin kuin sortseille. Jees, ei siinä. Kiitos kun katsotte. Moro!